Mä ajattelin, kuuluuko mun ääni ihan ilman mikrofonia? Kyllä kuuluu tänne. Hyvä, entä tonne taakse? Hyvä, kiitos. Hei, oikein kiva olla täällä tänään. Tää taitaa olla kuulkaas mun 146. koulukäynti 11 vuoteen. Ensimmäistä kertaa Muuramen lukiossa. Kiitoksia vaan kutsusta. Mä ajattelin, jos teille sopii, niin mennään niin sanotusti rennon letkeästi. Ja mä ajattelin puhua ihan vaan kahdesta asiasta tänään. Aika tärkeistä molemmat mun mielestä. Eli mielestä ja kehosta. Eli tänään ei ainakaan tässä alkuvaiheessa hölistä mitään politiikkaa tai sen kummempaa, vaan mä ajattelin muutaman sanan sanoa mielen ja kehon yhteydestä. Kuulostaa vaan hassulta. Kuinka monen mielestäni mielellä ja keholla on joku yhteys? Hyvä, mä oon ihan samaa mieltä. Jos me lähdetään ensin mielestä liikkeelle. Jos te yhden asian muistatte tästä päivästä, niin yrittäkää muistaa tää. Se on se, että älkää koskaan kyynistykö. Eli älkää koskaan luulko, että tiedätte paremmin jostain toisesta kuin se henkilö itse. Ja älkää koskaan luulko, että tämä maailma on valmis. Vaan pitäkää mieli aina avoimena. Uusille ajatuksille, uusille jutuille, uuden oppimiselle. Mä voin kertoa teille, että mä olin teidän ikäinen lukioikäinen. Mitä te olette syntyneet? 98. Mä oon syntynyt 68. Mä täytän huomioon 47. Perottavaa. Mä oon syntynyt 68. Mä oon teidän ikäinen lukiolainen. Nyt opettajat panee korvat kiinni. Niin mua kiinnosti noin nuoria, jotka tuli läpi. Älkää kuunnelko setään siis mua kiinnosti lähinnä keskiolut, urheilu ja tytöt. Eikä aina välttämättä tässä järjestyksessä. Eli mä olin ihan normaali tollainen pojankloppi. 8.0 oli mun keskiarvo, kun mä menin lukioon, ja 8.0 oli, kun mä pääsin sieltä pois. Mä kirjoitin M-paperit. Ja en ollut koskaan hirveän akateemisesti valveutunut. Mä elin pitkälti kielillä. Mä tuun kaksikielistä perheestä, puhun isän kanssa ruotsia ja äidin kanssa suomea ja velin kanssa suomea. Mä aloitin suomenkielisessä koulussa, sitten vaihdoin 4. luokalla ruotsinkieliseen kouluun. Ja syy sille vaihdolle oli tosi tärkeä. Eli mun vasen laitahyökkääjä IFK:ssa kävi siinä ruotsinkielistä koulua. Pystyttiin hiottaa taktiikkaa, kuten huomasitte, ei auttanut, ei IFK:ta eilen, eikä minun jääkiekko-uraa missään muodossa. Mutta perusviesti on todellakin se, että pitää aina olla avoin tietysti uusille jutuille. Mä oon ehkä pääministeri tällä hetkellä, ei ollut koskaan tarkoitus. Sen mä voin teille kertoa, että ei mua politiikka kiinnostaa teidän ikäisenä. 14-vuotiaana katsoin telkkaria ja siellä joku poliitikko mutisi jotain, josta mä en ymmärtänyt mitään. Te tiedätte, poliitikothan höpisee aika paljon sinne. Ja mä kysyin mun isältä, että mitä ne on jo poliitikot. Poliitikot on nyt sellaiset, että ei saa mitään muuta työtä. Ja sitten myöhemmin, siis mä muistan kuka se oli, ja tää setä tykkäyttää ihan hyvä läppä, niin se setä siinä telkkarissa oli Paavo Väyrynen. Jo silloin. Ja perusviesti niin kuin se, että kun mä olin pieni tai nuori, niin mä halusin jääkiekkoilijaksi. Mun isä oli ja on edelleen NHL-pääkykyinen siellä Euroopassa. Ja se aina sanoi meille pojille, että muistakaa pojat opiskella kielestä. Mitä sä höliset pajat? Suomi, englanti ja ruotsi kulkee ihan hyvin, että ei me tarvita mitään muita kieliä, että me mennään maailmaan. Tajuttiin myöhemmin, että se on kykyinen etsiä. Sinä ei olisi ei tule mitään. Ja sitten jossain vaiheessa mä mietin, että hei, mä onkin golfariksi. Se oli mun juttu. Okei, mä pääsin maajoukkueeseen, mutta se oli vähän niin kuin niihin aikoihin, kun olisi ollut englannin jääkiekko-maajoukkueessa. Se taso oli suunnilleen yhtä hyvä. Mutta se avasi mulle polun opiskelemaan Yhdysvaltoihin. Ja siellä mä vasta innostuin akateemisesta opiskelusta ja oppimisesta. Ja sitten mä halusin tutkijaksi. Sitten kun mä olin vähän aikaa tutkija, mä halusin virkamieheksi. Sitten kun mä olin ollut virkamies, niin mä menin mukaan politiikkaan. Perusviesti tässä on se, että aina auki uusille impulseille. Jos
sulla on taiteellisia lahjoja, tai jos sua kiinnostaa tieteet, jos sua kiinnostaa urheilu, jos sä oot humanisti, jos sä oot hyvä käsillä, tee sellaisia juttuja, jotka tuntuu oikealta ja jotka antaa sen polun onnellisen ja hyvään elämään. Ei kukaan koskaan nauti siitä, että tekee sellaisia juttuja, joista ei tykkää. Te opettajat esimerkiksi, Aristoteles sanoi joskus aikoinaan 2000 vuotta sitten, että ei ole jalompaa ammattia kuin nuoren opettaminen. Ja näin se usein kuulkaas on. Eli opettajat on valinnut sellaisen urapolun. Minkä takia? Sen takia, jos näin kansankielellä sanoo, ne saa kiksejä siitä, että te opitte jotain. Ja täälläkin ette te ole vaan niin pänttäämässä juttuja, vaan täällä ja koulussa te olette oppimassa ajattelemaan. Ette te ole täällä oppimassa numeroita tai paikkoja tai värejä tai vastaavia, vaan te olette oppimassa ajattelemaan tavalla tai toisella. Ja se kannattaa aina pitää mielessä. Eli treenatkaa teidän mieltä. Lukekaa, keskustelkaa, surffailkaa. Mä kehotan teitä surffaamaan netissä. Seuraavaksi kun joku vanhempi tuossa, nyt pois sieltä tietoa. Ei, kun Alex sanoi, että tää oppii jotain. Kirjoittakaa, keskustelkaa, aina oppii jotain muuta. Mäkin opin joka päivä jotain muuta ja se on hirmuisen tärkeää. Sitten me tullaan siihen kehopuoleen. Syy minkä takia mä halusin tsekata, että onko mieli ja keho yhteydessä. Ja kiva vastaus, kiitos. Siis mun mielestä on. Tehän tiedätte, että jos mieli on vähän huono tai on kipeä, niin ei se kehokaan silloin hyvin voi ja päinvastoin. Ne on yhteydessä. Jos väsyttää, niin mielikin on vähän ja kun energinen olo, niin yhtäkkiä mielikin on paljon virkeämpi. Ja muistakaa pitää näistä molemmista huolta. Te olette jo tulleet sen iän ohi, mutta te olette sinne tulossa osittain jo, että te rupeatte miettimään vähän teidän kehon koostumusta. Eiks niin? Nykypäivänä varsinkin on niinku selfieä ja on belfiä ja whatever. Eiks niin? Ja sit niinku vähän katsotaan, että millainen hauis ja muuta. Mun viesti teille on, että hei, ihan oikeasti sillä ei ole mitään merkitystä, miltä teidän keho näyttää. Vaan sillä on merkitystä, miltä se keho tuntuu. Sillä on merkitystä, miltä se tuntuu, ei se, miltä se näyttää. Me ollaan kaikki erilaisia, me ollaan kaikki erinäköisiä. Ja se, niin kun, mitä se peili antaa vastaan, niin sillä on merkitystä, mutta se, mikä tunne sulla on päivän mittaan, niin sillä on merkitystä. Ja siitä voi tehdä jotain. Mä itse puhun tällaisesta niin pyhästä kolmiosta oikeastaan. Se on uni, on 1, ruokavalio on 2 ja liikunta on 3. Tässä on se tapa, jolla se keho pysyy suht koht virkeänä ja hyvänä. Ja mitä vanhemmaksi te tuutte, niin sen enemmän te ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Eli ensiksi uni. Älkää koskaan vähätelkö unen merkitystä. On tosi tärkeää nukkua. Jälleen kerran siis viesti vanhemmille viikonloppuaamussa. Antakaa mun nyt nukkua. Joo, nukkukaa. Tekee hyvää. Mä oon itse 8 tunnin henkilö. Eli mä tarvitsen 8 tuntia yöunta, jotta on hyvässä vireessä koko päivän tai enemmän. Toinen juttu on se ruoka. Joo, teidän iässä voi vielä syödä vähän roskaruokaa ja niin edespäin. Mutta te rakennatte teidän ruokatottumuksia pienestä saakka. Ja mitä vanhemmaksi te tuutte, niin sen enemmän te huomaatte, että itse asiassa hyvänmakuinen, terveellinen ruoka, niin se antaa paljon enemmän. Ja voi syödä terveellisesti ja fiksusti ja nauttia siitä. Että sen ei tarvitse niin olla Red Bullia ja sipsiä. Eiks niin? Se ei ole ihan välttämättä niin paras ruoan koostumus. Mutta tekin hiffaatte sen paljon paremmin kuin mitä esimerkiksi minä joskus nuorena. Ja viimeinen on se liikunta. Ja tässä mä haluan korostaa sitä, että ei liikuntaa vaan sitä, että vedetään trikot päälle hikihatussa, hapottaen, ihan täysiä intervalleja jossain päin muurametta. Ei. Vaan se voi olla ihan perusliikuntaa. Sitä, että kävelette kouluun, pyöräilette. Jos te tykkäätte lenkkeilkää. Jos salilla on kivaa, sitä vaan. Jos tanssi iskee, niin antaa palaa. Jos on zumba-meininkiä, niin ei muuta kuin mennä. Kaikki tällaiset lajit on hyvästä. Tärkeää on vaan se, että mietitte sitä, että liikutte joka päivä jossain muodossa sopivasti. Mulla itsellä on sellainen filosofia, että tunti liikuntaa antaa 2 tuntia energiaa jokaiseen päivään. Tänään esimerkiksi mä joudun heräämään vähän aikaisemmin, kun kone lähti jo tuossa 7.45, mutta kuitenkin kävin polkaisemassa. Meillä on sellainen kuntopyörä tai kunnon wattbike autotalla, se puoli tuntia vaan.
saa niin vaan sitten puoli tuntia lisää, tunnin lisäinen vielä tällä päivänä. Mutta perusajatus on se, että miettikää sitä hyvän olon tilaa, mikä teillä on. Mulla ainakin on pari sellaista hyvän olon tilaa aina. Yksi on se, kun mä opin jotain uutta, tulee sellainen aha-ajatus. Ai wow, näinkö se on? Voin tehdä hassun esimerkin. Mun poika halusi, meillä on 2 lasta, Emili on 13 ja Oliver täyttää lauantaina 11. Niin Oliver rupesi juomaan laktoositonta maitoa. Mä kysyin, että mistä mä tiedän, että mikä on laktoositon? Sitten sanoin, pappa, kato, ei laktoosia. Niin mä opin jotain uutta ja tätä kautta. Eli se aha-elämystä, vau. Ja toinen hyvän olon tunne on silloin, kun on se vireystila päällä. Eli on sellainen tunne, että hei, nyt tänään taisi natsata kaikki. Tuli liikuttua aika hyvin ja tuli syötyä, hyvä työunet alla. No tarkoittaa sitä, että teidän jokainen päivä on ihan täydellinen. Että vau, että tässä niin kaikki menee aina kuin Strömsössä. Ei. Vaan totta kai päivät on hirmuisen erilaisia. Mutta nämä on sellaisia mun mielestä vähän niin kuin rakennuspalikoita sille hyvälle ja onnelliselle elämälle. Eli jos 2 muistikuvaa, niin numero 1, älkää koskaan kyynistykö, vaan olkaa uteliaita, oppikaa jotain uutta joka päivä. Ja sitten numero 2, pitäkää huolta siitä kehosta kanssa. Ei siksi, että sen pitäisi näyttää joltain, vaan siksi, että se tuntuisi hyvältä. Ja siihen auttaa uniruoka ja liikunta.